Suomessa kaikilla on oikeus osallistua oman elinympäristönsä suunnitteluun. Mutta ketkä näkyvät ja kuuluvat? Vaikka ei olisi kiinnostusta osallistua kaupunkikehittämisen prosesseihin, kaikki ovat osallisia paikkaan, jossa elävät tai toimivat. Etenkin yrittäjät. Yrittäjyys on yksi vahvimmista yhteiskunnallisen osallisuuden muodoista. Kaupungin alati kehittyessä, muuttuuko se aidosti käyttäjiensä tarpeisiin vastaavaksi? Osallistuminen kaupunkisuunnitteluun nimittäin edellyttää kielitaitoa, kirjallista ilmaisutaitoa ja kykyä perehtyä monimutkaiseen suunnittelutietoon ja prosesseihin. Nykyisillä käytännöillä moni, joiden äidinkieli ei ole suomi, jää katveeseen. Me kokeilemme Kontulassa, miten eri äidinkieliä puhuvat yrittäjät voivat osallistua elinympäristönsä kehittämiseen. Kokeilumme myötä on noussut esiin lisää kysymyksiä. Miten kulttuurinen moninaisuus voidaan tehdä näkyväksi osallistiedon avulla? Miten paikassa oleva osallisuus voisi olla kaupunkikehittämisen lähtökohta? Miten ja kenen toimesta tulee lähteä rakentamaan luottamusta? Meidän case Kontula kaupunkisuunnittelu- ja tutkija-aktivistikolmikkomme haastaa kaikki ajattelemaan kaupunkisuunnittelua laajemmin, osallisuuden kautta. Kaupunkisuunnittelulla on rooli yhteiskunnallisen osattomuuden vähentämisessä. Kaupunkitilassa näkyvät haasteet ovat ratkaistavissa, jos on tahtotilaa. Tarvitsemme oikeastaan vain uusia keinoja, kuten vaikka paikallisia tulkkeja, jalkautumista paikan päälle, suoria kohtaamisia. Meidän kokeilumme osoittaa, että osallisuuden vahvistaminen ei todellakaan ole mahdotonta.